Moro. Ajattelin, että katsotaan hiukan tätä Vaporsharkia. Koska tuolla nyt avasin juuri toisen kimppalistan. Niin voin hiukan näyttää, että minkälainen setti on kyseessä. Ja jos lähdetään eka tuosta podista. Tuossa toisella puolella siinä näkyy ruuvit. Ja toisella puolella on tuommoinen 3D-boksi. Tällä sivulla on micro-USB-liitin, johon menee aika kätsysti kaikki puhelimeenkin piuhat. Se syttyy punainen valo, kun se lähtee lataamaan, ja se muuttuu vihreäksi sitten, kun se on valmis. Tässä pitäisi myöskin olla, lukee DNA näin päin, ja VaporShark näin päin. Ne mulla lähti ensimmäisen päivän jälkeen kävelemään. Eli mä huomasin, että siinä oli jostain kirjaimesta lähtenyt hiukan tekstiä pois. Tein pari kertaa peukalon kanssa näin, niin se oli mennyt. Samo VaporShark meni muutaman tunnin päästä samannäköiseksi, ja muutaman kerran kun mä hinkkasin, niin se lähti pois kokonaan. Eli en tiedä, onko mun neste esimerkiksi semmoista, mikä sen teki, vai onko se sitten ihan valmistusvirhe. Itse tykkään, ne ei ollut musta kauhean hienon näköisesti, joten äärimmäisen hyvä, että ne lähti helpolla pois. Sitten top cap tai yläpääty. Siellä on ihan perus 510 liitin, ei ole säätömahdollisuutta. Ja sitten on tämmöiset pienet ilmaurat siinä. Sitten pohjasta löytyy näyttö, joka on tuommoisen erillisen pleksin alla. Eli se itse näytön muovi ei sitten hajoa siitä. Tuolla pusadolla oli ollut jotain roskia ja teippiä tuolla alla. Tässä yksilössä ei ainakaan ole semmosia ollut. Muutenkin tosi nätisti mountattu tonne, eli ei näy mistään mitään sisuskaluja eikä mitään ylimääräistä. Se on tuommoisessa pienessä kehyksessä toi pleksi, joka tekee sen, että se on, tulee hiukan tuolta ulospäin ja se tekee sen aavistuksen epävakaaksi. Ehkä jos se olisi täysin tasainen, niin tämä pysyisi vielä paremmin pystyssä. Mutta kyllä tämä muutenkin pysyy suhteellisen nätisti pystyssä. Sitten on tuo viimeinen pääty. Siellä on plussa ja miinus. Ja kun se on näin oikeinpäin, niin menee ihan alapuolella olevasta napista menee alaspäin ja yläpuolella napista menee ylöspäin. Eli niin kuin kuuluukin. Ja oli myöskin ihan defaulttina oikeinpäin. Eli siinä ei ole mitään ongelmaa. Sitten on käyttökytkin. Käyttökytkimessä on äärimmäisen kirkas valo. Se ei ole ihan näin kirkas kuin mitä tässä nyt videolla näkyy, mutta on se silti kirkas. Ja aika hyvä tuommoinen klikkituntuma siinä. Ja se on melko ton podin tasalla. Kyllä se nyt painaa siitä vahingossa, mutta on se aika hyvin siellä suojassa. Ja DNS on kuitenkin näppäinlukko. Niin ei siinä pitäisi olla sen ongelma. Nämä plussa- ja miinusnapit on aika ylhäällä tuosta podista, mikä tekee sen, että ainakin mulla taskussa, niin ne on jonkin verran vaellellut noin wattit, mitä mä oon säätänyt. Mutta se nyt ei ole pieni tai iso vaiva säätää niitä uudestaan. Ei ne ole silleen säätynyt, että kun mä oon se kädessä olemaan höytellyt, niin en mä saa niitä säätymään. Mutta taskussa ne on kyllä jonkin verran seilannut, koska mä en näppäilukkoa niin hirveästi käyttele. Tässä on semmoinen pieni ongelma, että kun tää on hyvin kapea, niin esimerkiksi 22 milliset atot, niin näin päin se vielä näyttää suht okolta, hiukan se tulee tuolta ylös.
mutta sitten kun katsoo näin päin, niin se tulee aika reippaasti täältä ylitte. Vielä tämmöisen suhkot lyhkäsen kennyn kanssa, se on vielä ihan kivan kokoinen ja ei se häiritse. Se pysyy vielä aika hyvin tasapainossa. Että ennemminkin kyllä tämä on painavempi body. Tai itse vapeosarkki. Mä itse tykännyt käyttää tätä tuolla Kaifun minillä. Joka on siitä kivaa, että se ei tule tuolta sitten ylitte. Mutta toisaalta tässä hävii vähän nyt tämä pienuusefekti, koska tämä Kaifun mini on näin järjettömän pitkä. Mä itse asiassa eilen tilasin tälle laitteelleni niin ton Kaifun Lite Plusan. Ja olisi tarkoitus vielä sunnuntain saada sitten nanokitti siihen, jolloin sitten saisi hiukan sitä pituutta pienemmäksi. Pienemmäksi ja se sopisi paremmin tähän. Mulla on nyt täällä 1,6-ohminen pumpulisetuppi ja on ajellut se tuossa 13 ja 14 watin välimaastossa. Riippuen vähän, onko sisällä vai ulkona. Ulkona tuntuu, kun on paljon BG:tä nesteessä, niin se menee niin paksuksi, että ei ihan 14 watilla pysty menemään. Ja sitten joutunut hiukan tiputtaa. Sisällä sitten voi mennä vaikka 15 wattiin ja se kyllä kestää ihan hyvin vikata. Tämä kuori on alumiinia, mikä tekee tästä semmoisen jämäkän fiiliksen. Ensimmäiseksi kun mä sain tämän käteen, niin mulla tuli heti semmoinen laadukas fiilis. Tässä on jonkin verran painoa, eli tämä ei ole semmoinen ihan muovisen tuntunen niin kuin painonsa puolesta, vaan tästä saa heti semmoisen niin kuin laadukkaan fiiliksen, vähän niin kuin provarifiilis esimerkiksi, kun tulee. Sisällä on 1200 mAh lipoakku, josta mä itse kyllä positiivisesti yllättysin heti, kun mä käytin tämän ensimmäisen päivän. Mä saan sille menemään semmoinen noin 3 tankillista tästä Kaifun ministä. Eli ihan kelpo suoritus, joka itse asiassa vähän muutti mun käyttötarkoitustani tälle laitteelle. Mä alun pitäen meinasin pitää tämän vaan semmoisena laitteena, minkä voi nakata taskuun, kun lähtee kauppaan tai jonnekin muutamaksi tunniksi kylään tai jotain muuta vastaavaa. Niin mikä mahtuu helposti kouraa ja taskuu ja kulkee kevyesti mukana. Mutta se, että kun tässä oli sentään niin hyvä akkukesto, niin kyllä mä nyt on tätä käytellyt ihan niin kuin all day-nä. Jos toi akku pääsee tyhjäksi, niin se on semmoinen vähän reipas 2 tuntia, 2,5 tuntia suunnilleen. Se on taas täys. Et tossakin mä nyt itse käyttelin stripperi sen aikaa, kunnes se tuli taas täyteen. Mutta se on tosiaan hyvin kätsy ladata, kun sen voi pistää micro-USB-laturiin. Mitäs vielä? Tosiaan nuo tekstit nyt lähti hilpastosta saman tien menemään. Ja sitten samoin tällä puolella, kun on nuo ruuvit, niin näkyy nyt jo, että no, on ne nyt vielä niin kuin harmaat, mutta ne oli ihan mustat, kun tämä tuli. Joten varmaan muutaman päivän käytön jälkeen niin ne on ihan kirkkaat metalliväriset. Itse tykkään siitä, että näyttö on täällä pohjassa. Et kun tässä DNA 20 piirissä, niin se aikakatkaisu tuolla näytölle on aika pitkä. Niin se on kiva, että kun sen pistää pöydälle, niin se näyttö ei paista sieltä silmään. Kun mäkin tykkään suhteellisen hämärässä olla ja katsoa illalla telkkaria, niin se ei paista silmään siellä sitten. Äärimmäisen positiivinen on tästä ostoksesta. En osannut odottaa, että se on näin laadukkaasti rakennettu näin laadukkaalla akulla. Ja mun mielestä suunnittelu on kyllä onnistunut melko hyvin. Että ainut on se, että jos käyttää kennyjä, niin mä en tiedä miten tämä akku tulee kestämään sit, jos sieltä kuritetaan koko ajan 18-20 wattia. Mutta ainakin tämmöisillä pumpuli
silikatankkisysteemeillä siinä 10 ja 15 wattin välillä, niin akkukesto on mun mielestä aika loistava. Enpä tässä mitään. Avasin juuri toisen kimppalistan. Eli jos joku on vielä kiinnostunut, niin ensi vuoden ihan ensimmäisille päiville on vielä mahdollisuus saada veippausarkkia. Sen jälkeen mä en ainakaan itse tuu järjestämään kimppoja. Eli se on vähän niin kuin viimeinen last chance. Se on moro.